tiivistyspistot ommellaan näin. Eli poikittainen pisto tuossa laskosharjassa ja se tarttuu nyt myös tonne kaikkiin noihin kerroksiin, jotka siellä on. Ja seuraavassa laskosharjassa seuraava ja vielä toinen. Noin. Eli aina 2 poikittaista pistosta täällä jokaisen laskoksen päällä. Ja näin ommellenhan nämä jää näkyviin tonne oikealle puolelle, eli silloin tietenkin täytyy purkaa näkyviin jäävät pistot pois. Eli tämä, joka tulee tänne vyötärökaitaleen sisälle, niin se saa jäädä, mutta jos teet tällä tavalla toisen tuohon viereen, että pysyy nuo laskokset suorassa, niin silloin se täytyy sitten purkaa vyötärökaitaleen kiinnittämisen jälkeen.